Vasankarilainen Aate Juola, syntynyt 10.4.1910, on molempien sotiemme veteraani. Hänellä on paljon sen ajan muistoja kerrottavana. Lähti alusta. Niin, kerron tästä elokuun 25. päivä vuoden 1941. Se oli aamupäivä. Silantorimatin ja Tavastin Antin kanssa lämmitettiin sauna ja sitten haettiin perunoita ja keitettiin ne perunat ja syötiin ja mentiin sitten, meillä oli 3 miehen kuoppa, niin sinne kuultiin, että joukkueen johtaja on käsketty pataljoonaan puhutteluun. Silloin me arvattiin, että nyt tulee lähtö ja niinhän se tuli ja Mannisen Ilmari sanoi, että tämä on huono reisu ja minäkin varasin reppuun kaikki tavarani ja pakin siihen kiinni ja panin sitten puun oksalle ja sitten lähdettiin niin sitten palasin tietä vielä takaisin ja portin kirjeet takataskusta. Ja sitten me mentiin ja meitä oli alistettu sieviläisten komppanian joukkoon. Ja me mentiin siinä Lamminselässä sen sillan joen yli. Ja sieviläiset meni hurraten sen, sitä oli poltettu ne silta, mutta ne siltapalkit oli vielä siinä. Ja me kans mentiin Männisten Sulon kanssa, sen PST-kiväärin kanssa, mutta se olikin miinoitetut valoasemat ja mekin saatiin konekivääri suihku jalkan eteen, että hiekka meni silmiin. Mutta siinä tuli samassa, ne räjähti, ne meni, oli PST, konepistoli pantu tuon puun siinä rajon nurkalle, ja näki sieviläinen poika meni ottaa, niin se heti räjähti. Mutta siinä heti piti vetääntyä takaisin ja me sitten kahlattiin sen joen yli. Ja me tuotiin se PST-kivääri pois ja sitten oltiin siellä niin ja otettiin sitä tankkia sitten niin tuo ratsomestari Eerolainen, meidän pataljoonan komentaja, sanoi, että niin siirtäkää se PST tähän, että tästä se näkyy se tankki. No minä hyppäsin pystyyn ja Ilmari otti kansia, otti PST-kivääriä perästä, minä piipusta. Ja me oltiin selin sinne niin kuin tankin ääntä kohteen. Niin siinä alkoi tankki ampua niin paljon sieltä kerkessä. No silloinhan se tuli sitten meitä, että se minun meni toiselta poskelta ja vei leuan niin, että niin, ja Ilmaria meni toiselta korvalliselta, mutta se ei ottanut muuta kuin se meni tajuttomaksi. Ja minä sitten en älynyt, että mitä siinä tapahtui, mutta se oli vain semmoinen kova isku. Minä sitten niin tuntui niin hiljaa vaipuu niin kuin maan alle, niin samassa Männisten Sulo tuli ja sanoi, että nyt Aate meni. Siinä mä hyppäsin ylös ja vaistomaisesti otin sitten leukaa kiinni. Niin se olikin leuka tuossa, että ja siinä tuli mieleen, että sehän kalisee niin kuin hylkeen pää, kun sitä kettää. Niin mä lähdin sitten, nostin leukaa toisella kädellä, mutta en älynyt, vaikka mulla oli taskupeili rintataskussa niitä kahtua ihtiä. Siellä olivat huutaneet Silantorin Matille, että ota Aate kiinni. Ja se tuli mua vastaan siinä, kun mä olin niin tiellepäin menossa. Ja mä annoin ensin apu sitten siitä rintataskusta, mutta se ei tahtonut siellä Matilla tapahtua se sitominen, kun se niin hermostui siinä. Ja niin se lähti mua tuomaan ISP:lle ja se ei tarvinnut muuta kuin sieltä teltalta ottaa mun reppuni, ne tavarat tuli muualta. Sitten mä pääsin ISP:lle
teltalle, niin sinne ei ollut kuin yksi haavoittunut kerennyt, kun meitä haavoittui 23 miestä, että ne oli sieviläiset ja minä ainoa olin näitä niin kalajokisia, minä haavoituin viime. No siellä ne päästellä, sitten kun velimiehet tuli siellä, niin ne sitten niin ne tohtori Kiiskinen sitoi sitten ja antoi morfiinipistoksen. Sitten siinä tuli, kun se ilta pimeä tuli, niin linja-auto tuli hakkeen, niin velimiehet otti heti minun paareeni ihan veivät autoon. Mutta mä jouduin niillä paareilla, kun se oli paareille sijoittuna, niin sitten niin se juoksi siitä se veri. Sitten se joutui niin nieleen sinne. Ja sitten se piti niin pitkin linjaa mennä, niin ne taskulampulla kahtoi tietää, että ei passannut valoilla ajaa. Sitten me oltiin kenttäsairaalassa, siellä ne vei leikkauspöydälle ja ne näki, vaan se aikaisemmin Hollannin Toivo sanoi mun nimeni, kun se oli sotkeunut se lappu mun rinnasta, niin, että kuka minä olen. Ja ne vei sitten leikkaussaliin ja siellä ne avasi sitä sieltä, niin ne sanoi, että ei voida mitään ja ne kuului puhua, että siellä on sorasto lääkärinä sitten. Ja sitten niin henkilöautolla lähti viemään Pälksaareen. Se oli 260 kilometriä sitä matkaa sinne. Sitten se ajuri sanoi, sitten kun ne henkilöautossa käänsi ne istumen karme sinne ja patjan sitten ja ne patjan päälle sitten, vaan se ajuri sanoi, että hän ei lähde yksin. Se piti lähteä sille kaveri siitä kenttäsairaalasta. Ja sitten me lähdettiin, sitten niin, sehän oli niin kuin morfiinihumalassa sitten, kun sieltä annettiin toinen kerran morfiinipistos. Ja sitten tultiin samoja jälkiä, mitä oltiin mentykin Elementinmotin kautta. Ja siellä ne rupesi sitten niin kuin tarvitsaan, niin minäkin sitten, niin kun pidin sieltä pois, niin ei mennyt millään päästää sitten. Ja minä sitten kävin niin kuin tarpeella. Ja sitten kun tultiin, niin minun piti 2 kertaa oksentaa sitten sitä hyytynyttä verta. Ja minä olen aikaisemmin kuullut ja lukenut, että niin se ihmisen oma veri ei pysy siellä niin sisällä. Ja sitten me päästiin suistamolle, niin ne siinä otti sieltä autosta pois. Ja siinä oli käynyt tuo sorasto mua katsomassa ja se oli sitten Juolan Kallelle sanonut, että Juolan aapia vietiin Pälksaareen, vai ei se Pälksaarea näe. Ja siinä ne muuttui sitten niin semmoisen pakettiautoon Paarelle, vaan sitten se 60 kilometriä oli sitten huonoa kyytiä, kun se täryytti niin kauheasti. No sitten me päästiin siinä iltapäivällä sitten sinne Pälksaareen sitten ja niin siellä sitten niin ne sitten seuraavana päivänä ompeli sitten ne veti nuo posket sitten, nenäkin oli niin kuin poikki kasvoa ja sitten niin siinä sitten niin, meitä oli 2 semmoista, yksi niin Korhonen sitten siinä samassa huoneessa, mutta se oli aikaisemmin niin yrittänyt niin Neuvostoliiton sotilaat polttaa, kun se oli entinen mielisairaala. Ja sitten niin, mä olin sitten pikkusen niin kuin horroksissa aina meni semmoisia ja sitten aina niin tuli niin kuin tajuin, niin olin kynsiä tarkastamassa, kun ne sanoi, että kun niin kuoleva rupeaa kynsien kanssa talostella. Sitten mä aina ajattelin, että enkä mä vielä lähde tästä. Ja sitten mä toisin sitten niin, kun mulla oli se tuntolevynauha sitten, ja kun oli tuommoinen niin noita huvilasänkyjä sitten, niin ja siinä oli semmoinen tolppa sitten, niin, että niin se houkutteli sitten niin pääsin sen tolpan takaa ja pudota sängystä alas.
mutta mä ajattelin sitten aina tulin tajuihin, että en mä vielä sitäkään tee. Ja niin sitä on sitten sitten oltiin 2 kuukautta sitten siellä Pälkkäsaaressa sitten ennen kuin siitä siirrettiin Helsinkiin sitten ja niin siinähän se meni sitten Helsingin ja meni sitten vuoteen 45, että mä sotilas sitten oli vielä 46 ja 47 oli vielä sotasairaalassa ennen kuin sain niin kuin se loppui se hoito sitten, mutta